Moikka! Mä kuvaan pitkästä aikaa videoa, ja tiedän, että video ei tullut nytten 4 kuukauteen. Koska jos mä oon halunnut kuvaa videoa, mä oon tyyli ollut iskellä ja mun kamerat on ollut äidillä. Joten mä en oo voinut kuvata. Ja sitten mulla on vaan ollut silleen, että niin kun ei vaan oo huvittanut. Mut nyt pitkästä aikaa mä oon tässä ja mä ajattelin vaan kertoa, että mä en oo kuollut. Älkää huoliko, en oo kuollut, oon elossa ja videoita on tulossa. Mulla on pari videoideaa, mutta pitää katsoa, miten ne saa toteutettua. Ja pari maideita on tulossa. Mulla on tammikuulta yksi video, minkä mä kuvasin meidän luokan tyttöjen peleistä, niin haluatteko sen videon? Mä voin kuvata sen. Jos mä saan ne mun klipit tolle koneelle, mikä mulla on nyt käytössä, koska mun toi sen koneen tää kovalevypallo, niin mä voin kyllä editoida sen ja laittaa tupeen, jos te haluatte sen. Ja sitten kans mulla olisi tämmönen, että mä haluaisin kuvaa My Weekin, joten haluatteko te jo nyt maanantaista eteenpäin My Weekin? Mä voin ihan hyvinkin kuvaa, koska mä haluaisin kuvaa se ja mulla on viikonloppuna ehkä menoja. Niin sitten se ei olisi ihan mikään maailman tylsin My Week, että niinku se huiventuisi sitten viikonloppuun. Mutta ihan miten te haluatte. Ja siis musta tuntuu, että niinku kesää kohden alkaa tulee enemmän videoita, koska on valosaa ja no mun fiilis on niinku heti semmonen nyt semmonen kauhean innostunut, että videoita. Haluan kuvaa videoita just kun on valosaa ja sitten en mä tiedä, kesä on niin ihanaa aikaa, niin silloin on mun mielestä kivempi ehkä kuvata videoita. Ja mitä mulle kuuluu, niin mulle kuuluu ihan hyvää ja näin. Tää oli vaan tämmönen nopea ilmoitusluotainen video, että komatkaa alas, haluatteko te sen tammikuun videon eli My Nighthin, koska mä kuvasin yöllä sitä videoa ja sit silloin illalla ja ihan aamulla tosi vähän. Niin, haluatteko te sen videon, mä voin laittaa sen tai editoida sen ja laittaa sen. Ja sitten haluatteko te ensi viikosta eteenpäin My Weekin, koska mulla on kauhean into tehdä My Week. Ja mun mielestä olisi hauska tehdä semmonen. Niin haluatteko te jo nyt vaan joskus keveemmällä. Ja sitten laittakaa vielä videoehdotuksia kanssa alas, koska mulla on pari, mutta mä en tiedä tuleeko ne onnistuu, niin olisi jotain semmosia helpompia tavallaan. Mutta joo, tää oli tämmönen nopea ilmoitusluotoinen video. Toivottavasti nähdään pian. Luultavimmin nähdään pian. Mulla on pari videoideaa. Katsotaan saanko toteutettua ja My Dayta on varmaankin tulossa, koska niitä on oikeasti kiva kuvaa. Ja ei mulla ollut muuta. Et kommentkaa alas mitä te haluatte ja toivottavasti nähdään pian. Heippa!